Tervetuloa Tuulasi Netti TVn pariin. Kaikki perheelliset tietää, että takapenkillä ja tavaratilassa on aika ahdastaa. Kyllä minäkin tiedän joo, että nyt on lapset vähän isompia, mutta kun ne oli pieniä, niin ai niitä turvaistuimia, niitä kun sovitettiin. Sitten nämä kolmipistit turvaa, mm -hmm. talviaamuna kynnet verille ja jäässä mm -hmm. ja sitten tavaratilaan ehkä mahtuu se iso lastenvaunu, ottaa mm. yhden pyörän irti tai neljä pyörää Niin, yleensä kaikki ne. Kyllä. Ja sitten sit kaikki muu tavara, mihin se laitetaan. Se otetaan syliin sisään. Mm. No mutta okei, tästä huolimatta niin katumaastorit, varsinkin tämmöiset pienemmät, on, on myös niin perhe, perhekohderyhmän yksi suosittumista. Se on ihme juttu, että mallista. mulla on yksi tuttu. Meillä oli ahdas kolmensarja Bemari ja sitten ne vaihtoi sen ahtaaseen Honda CRV: hen mm. Sen takia, että imagosyystä ei voi tuosta isoa VW Caddy mm. Kaksi aikuista ja sanotko, kolme, kolme lasta. Kolme lasta ja Joo, viisi jo. yhteensä. Jo. Mä suosittelen, että ostakaa Caddy se on helppo vehjä sinne, vaan kamat sisään lähtö ei käy. Imago syystä piti ottaa CRV. Joo. Markkinoiden kiinnostavat, markkinoiden kiinnostavat perheautot esitellään Tullasin uudessa juttusarjassa. Käy katsomassa, mikä auto on teidän perheellenne paras.